Perstai-aamua vaan kaikille. Siellä rupee helle jo olemaan ulkona. Se on nyt lähtevä käymään postissa polkupyörän ennen kuin tulee liian kuuma. Varo, varo. Tunturi kuljettaa, matka jatkuu. Mennäänkin täältä. Monttosia pyöräteitä. Epämukavia ajaa näin. Monttoset pyörät. Aurinkokin häikäsee. Tulee lämmin päivä.
lämmin päivä. Lämmin silta. Vanteet solmussa kohta tän läskin avulla saatana. Tänne tätä käsillä on. Nyt ilopolkia. Tällaista tietä. Tällä painolla saatana. Anteet solmussa. Joo. Nyt on vielä ihan sopiva kelimo. Onko joku 20 lämmintä vai 22 johonkin. Varjos on ainakin ihan viileä. Mennään tästä. Tulee helle viikolla. Tai se on taas viimeisin kolehtirahalla halutta haittaa. Ei sitä muuten kestä tuolla olla täällä ulkona. Ei tässä. Tylsää. Tylsää, jos se on helle juomaa. Näin. Mitäs sieltä K-Marketin kaupasta tuli ostettua? Tee on loppu, niin ostin teetä. Tää on ihan hyvä perustee. Rasvaahan pitää rasva läskimahalle olla. Saa taas hyvän purkin tästä, jos sattuu tarvimaan. Ihan pikkuostokset vaan. Atrilli ja halvinta, melkein tää Atrilli oli tuolla. En muista, oliko euro jotain. Siitä kylmänä leivän päälle. Ihan kylmänä vaan leivän päälle, se on hyvää. Sitten vähän tällaista herkkua. Oliko 3 eurolla sai 2. Kallista. Tai ihan hyvää. Näin. Päästään sunnuntaina herkuttelemaan. Sellaiset oli Laslon pikkuostokset. Rupeaa taas lämpötila nousemaan. Hiki päässä, se on lähtevä sinne maaseudulle altaan viereen juomaan vaikka kaljaa. Katsotaan kohta, mitä tuo postipaketti sisältää. Mitä paketti sisältää? Onhan hyvä. Hyvä lahjoitus. Kiitoksia. Sieltä tuli pari tällaista. Ihan hyvää lippalakkiä. Värikin on just sopiva. Normaal. Normaal. Kiitokset lahjoituksesta. Normaal. Normaal.
Normaal. Kiitos lahjoituksesta.